Oh yeah, tervetuloa taas tänne Subnautica ihmeellisen maailmaan. Täällä ollaan taas mestoil. Nyt on patteret. No kolme kappaletta täys, yksi kappale tossa. No otetaan muuten tota medikitteitä tässä vähän lisää. Joo, viimeksi jätin tänne näin. Kerran vähän tutkii lisää tätä mestaa. Me tutkittiin jostain, mä en muista mistä, mutta käydään vähän tää. Jos tää paikka löytyis jotain, en kyllä ihan varma. Tämähän oli kyllä toisessa päässä ne syvemmät semmoset jutut, niin mennäänpä muuten tällä näin sen lähemmäs. Ne jotkut semmoset niinku röörit. Käydään tutki ne röörit, mitä sieltä löytyy. Löytyykö se mitä? Oh, vitsi, kuulitaan nää. Elikäs, kuulkaapas. Onks tuolla joku tota rööri? Vai tuliko me tuolta? Tsekataan nopea toi. Käännytä vähän tonne päin. Vai pääseks tästä tonne? No varmaan pääsen sinne missä toi iso herra on. Okei. Pääseekö tuolta johonkin? Vai lataanko siihen seinän kohta? Katsotaan. Latas. Juu. No joo, täällä on noin juu. Okei. Eihän mä oon syvä vielä. 20 metriä vielä, hei. Okei, tähän näin pari kertaa. No missä tossa ihan alapuolella noin tommoset ihme tunnelit. Käydä katsoa mitä niissä löytyy. Ei varmaan mitään, mutta käydä kumminkin. Alright. Let's mennä. Näyttää kyllä tommoset aika erikoisin nää reijät. Miks tää on tämmösiä reikiä? Tutkimusmatka reikään. Seitsemän saatan kautta, joo. Okei, tää näyttää semmoset, että tänne ei kannata ehkä mennä. Joo. Täällä ei oo mitään. Okei, kiva juttu. Siellä ei oo mitään. Se on semmonen laatikko. Maailmalaatikko. Vaikka toinen on samanlainen. Joo, kyllä. Hiekkaa löytyy. Mikäs täällä on? Onks täälläkin tämmönen reikä? Joo, tossa on toi reuna. Okei. Onkohan täällä edes mitään? Ei tää mene syvemmälle. Vai meneekö? Ei mene. Siin tulee maa vastaan. Juu. Täällä on kuin mato. Hirveä resoluutio. Okei. Ei palu mitään. Käytiin tuolla 1700, jees. Mä oon vähän pettynyt sitä, niin mitä siistiä. Mä oon nyt taas sattuu. Pitää mennä tänne näin. Okei. Ja sitten. Mitäs tuolla? Mä oon siellä kun tuo mukka. Mato. Kala siis.
tässä joku reeri? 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 Vai pitääks kaivaa esiin? Pystyks sitä kaivaa? Ei. Ei tää kyllä ihan hirveesti näy mitä. Ellei sit se oo siinä samalla tasolla, missä toi tota... Se iso mörkö on. Voitais tonne päin suuntaan, tuolla on tommonen... toi pilari. Käydään nyt tutkii sekin sieltä, niin... Täällä on selkeästi viileämpää kuin... tuolla noin. Missä me veikotin tää? Noin. Yes. Eli Gans. Se on jossain täällä oikealla. Tuolla. Toskin varmaan pääsee takaisin sinne, missä tultiin. Tippadippadi. Ottaas vähän korkeutta. Joo, ei se oo mikään. Se on vaan tommonen. Pylväs. Tossakin on vaan tommonen. Pitääpä kamera. Taas toi yläkamera. Juu, ei mitään tuolla. Tuolla missä tultiin. Kyllä katson täällä. Onko tuo? Onko se seinä? On siinä vissiin seinä joo. Kyllä. Pakki päälle. Mä katsotaan, että on tommonen barberi. Osaiskohan se kertoa, missä niiden base on? Nyt taas tulla... Joo, sinne tuli tommonen. Jos ei mennä tuota seinäänpä, niin sit on kaikki ihan hyviä. Höh. Pitää kattoo tota... jostain Wikipediasta jostain. Että onks tää vielä sitä biisiä. Mihin mä oon? Mitä helvettiä? Juu, tuolla toi menee, saa olla siihen rauhassa. Me mennään tästä. Tää oli hyvä reitti. Ja tultiks meistä täältä? Hetkinen. Mitä helvettiä noi tekee tuon pihalla? Hirveä ryminä. Ei kyllä tää tultu. No, kai meidän pitää mennä sitten vähän lähempää taas. Hui. Hmm. Tälläkään kamera ei... Hui hitto, mä haluan sen yhden kameran. What the fucking ass? Älä nyt saatana. Mikähän se oli? Ai mä taisin törmää johonkin vaan. Toivottavasti. Ottakaa muuten damakea tosta laavasta. Tosta tommosin kuin putouksesta. Ehkä me ei kokeilla. Niin mä halusin katsoa täällä kameraa. Tällä kameralla tänne niinku... alemmas. Ei ollut barberi siinä. Joo moi. Älä lähde ihan hirveesti ammu tommosia juttuja. Tuolla on barberi. Hmm.
Oliks toi röörissä, missä tultiin vai toi? Käydä kattoo tää. Tää näyttää paremmalta. Joo. Erittäin hyvä näyttää. Paitsi näyttääks? Taisi sittenkin ollut toinen. Eikä ollut, tää on ihan ok. Tää me tultiin. Sinne vaan. Me näettiin sitä hito... Mitä ihme kamaa nyt olikaan. Jos tässä löytyy mistä. Mitäs nää? No, joo, en mä tiedä. Omituisesti vilkkuun aina väliin. Muhitto. Ottais mä pakki. Jep. No, asiat tuo joku miljoona, että hiton mötököt. Missä mä nyt on kii? Okei, okay, mistäs me nyt löydetään sitä... ...yhtä kamaa? Toikin on vissiin tota sulfuri. Ja täällä on varperi. Vai onks täällä se niitä beissi? Osaat kertoa. Tunnet sieniä. Kuinka monta noita on kiinni tässä? Vittu kun ei näe mitään saastana taas. Voisko tossa jotain kivaa? Käydä kattoo. Pistä sun etuvalot päällä. Pistää molemmat palot, menee kaikki sähkö nopeammin. Energia täyteen. Timantti. Mesin. Welcome aboard, Captain. All systems online. Welcome aboard. Okei, toski jotain. Sä olet timantti. Onks kiva tietää, tuleeks ne tosta basaltista vai... Onks niinku tämmöses muodossa? Sulfuri. Missä se on se keppi kivi? Mikä hitto on? Where the fuck it is tossa? Sekin on timantti. Diamond oli siinä kyllä, juu. Jaha, kato siinä on tommonen. Mennään tosta. Uii! Mitenkään nois pääsis eroon? Mut kun hakkaamaan pois. Onko tossa mun toi? Ui. Laava käsulla jossain tässä vieressä. Joo, tossa on toi edes. Onkohan se niinku siellä sitten se niiden beissi. Jos niille se mitä beissi on. Holy fuck, täälläkin on tämmönen! Jemmä läätä!
En tiedä näkyykö teille, mutta se on tossa noin suoraan kameran keskellä avautu. Käydä morjesta. Mihin se hävisi? Mä ehkä menis. Oh, siinä se on. Ei herra jestas. Juu. Ei. Mennään ihan piekkuun. Onko siihen muuten enemmänkin niitä? Paras mulla on sähkö. Onhan mulla saatana sähkö, vaikka mulla jakaa. Noillekin mä jaan niitä. Pistäs toi etuvalo pois. Mistä menee? External fluid. Flood lights. Moro! Hehehe! Ei se ei tana! Mitä se tulee? Hehe! Työnnäs! Työnnäs, saatana! Nyt lähti! Mis mä oon? Mitenpä mä oon? Oon mä kyllä jotenkin päin tässä ihan jees. Okei, tuolla mä basement sinne. Käännytään. Joo, täällä onkin noita warperit ja sille kiitot määrät. Holy motherfucker! Ai, se oli vaan tommonen. Oisko tos? Lähtikö se seuraamaan? Sinnehän paitu... Oh, fuck me. Ei viedä sitä meidän basel. Lähetään mennä. Eihän se mitään lähtenyt seuraamaan. Hämäs vaan. Vähän pakkii. Missä me base on? Mispä? Tuolla. Miten päin mä oon? Mä väärinpäin. Onko? En oo. En oo. Oh, se on lähellä. Wow, se on tosi lähellä. Tää vähän kolahti on. Ups. Mitä tää nyt sekoilee? Tulikohan sinne reikä? Onks mulla Welder on mulla mukana? Käydäs mä kappa. Tulis damake. Ei vissi. Erittäin hyvä. Nyt ei jaksa noin sähköt näköjään lataa. Voihan voi. Paljon mulla tilaa, ei yhtään. Pistäis vähän tonne kamaa. Noin vaikka, noin hetkeksi, käydään syömässä. Hyppä pois sieltä. Noin, että noin vähän. Otan täältä yksi vesi. Vaan kaikki se. Nice. Toi. Noin takasi. Ei mä voin tuolla kamera mennä sille. Se yhden jäävän luo. Miks sä et löydy tuota noin? Etsi sitä. Kerkis olis sen tuolla. Joo, täällä näin. Täällähän me voidaan tutkia kanssa, että onks täällä jotain.
uutta siistiä. Onks tossa luola? Tuo suulufuri, ihan varmaan oli timanttiissa toinen siinä vieressä. Töks. Sori hei. Mihin se hävisi se iso öböttä? Öböttä. Just semmonen. Öbbinöbbi. Ei tos! Jumalauta! Nyt! Moro! Yo! Aika rankan näköinen. Hei, älä ammu mua. Juu, ammu niit vaan. Ihan jees. Mennä se suuhun. Ei voida mennä. Hei, avapa suus. Hei, mikä meistä täällä on? Onks tää sen pesä? Siinä se on chillaa. Pystyyköhän ton muuten vetää palasiksi? Olisiko kova? Tai kesyttäessä? Ei täällä ole luola. Mennään tänne. Onks tää mitä jännää? Sulfuri ainakin. Ah, tää varmaan pääsee sinne, missä me oltiin. Wow, shit, what the fuck, man? Toikin varmaan timantti. Kun tää pysyis kerään noita juttuja. Olis kova. Mutta ei pysty. Oh, tää näyttää kädeltä. Ei, mikä selvitimestä tää on? Tää on joku kunnon leir. Tää tuli kuin joku demoni. Aha! Tää on Warper. Okei, mitäs täältä löytyy? Hei, tää on joku tämmönen mesta vaan. Täällä ei oo mitään. Tää on niinku ihan selkeesti joku tämmönen mesta. Wow, shit! Laitti seinä. Mitenköhän tänne pääsee? Mulla ei nimittäin mitään havaitu, miten mä tulin tänne. Ai. Ei tää kyllä oo mitään. Räjähtääkö tässä menee laavaan? Ei tapannu mitään. Juu, ei. Kestävä vekoti. Yksinäinen Warperi. Kops. Onko toi joku placeholder sinne joskus tulevaisuudessa sitä hullu joku päävastus? Olisi hyvä, jos tän kameran jättäis, niin tässä olisi samalla piikko, niin olisiko helvetin jees.
Miten helvetistä pääsee pois nyt? RIP-kamera. Tossa on toi rööri. Siinä on seinä. Tää näkyy pyöri äsken. Tuliko meistä muusta röyristä? En mä tiedä. En tiedä. Jos ei kot rupea löytyä, niin mä tiputan tänne. Tässä jätän tän tänne. Joo. Antaa olla. Ei tarko kyllä toi yksi rööri, mistä ne pääsee vissiin. Tyyli niinku tää. Tuon on toi. Tää ei pääse mihkään. Vähän ylöspäin. Olisiko täältä? Joo, tää näyttää hyvältä. Vai näyttääkö? Ei näyttänyt. Tää ei auta yhtä, kun tää pyörii toi kamera tää. Mennään tonne noin. No ei sinne pääse. Se on hämy. Jääkööt siihen. Se on nyt siellä. Näkyykö sitä täällä enää? Ei näy. Fuck. Alright. Ei me nyt löydetty sitä jotain kyanidia. Mitä nyt olikaan? Sulfur. Tää on kyllä sulfuri tää kaikki tää. Kyllä. Holy shit. Saatana. Holy mother fuck. Nähä. Juu, semmonen. Mitä se pois? Ah, tuolla on pari. Käydä kattoo noin. Toivottavasti täytyy mörkö. Tiltti. Kyllä. Motherfucker. Sekin oli timantti. Älä tuu purasen, kiitos. Onko se tota noin? Toi kyllä näyttää ihan magnetaililta. Miten mä saan selviä, mitä kamaa tää on? Chill. Ei selvinny noin. Mitä jos mun tommosessa pitää sitä kaivaa, niin mulla ei ole siihen työkaluja. Ja ne työkalut löytyy sitten tuolta niinku korkeammalta. Timanttia näissä löytyy vaan. Kyllä, kyllä. Musta tuntuu, että meidän pitää mennä takaisin tämän pinnalle ja käydä hakemaan se drillikäsi ja sitten tulla takaisin hakemaan magnetaittia, jos me aloitetaan se päivitys tohon noin. Oh, hei, mulla on sähkö näissä ihan jäässä.
Onks muuta kaikki noi sellit tyhjiä? Tuli vaan mieleen. Onhan mulla tota... Taas tommonen tosta. Mulla on inventaari nyt täys taas ihan jees. Toi pois vaikka toi. Viedään tääkin tonne mökkiin. Mä tossa off-kamera vaan lataan nyt paroiksi toi. Sitähän tän menetän. Tuohon noin. Pitää muistaa tänään mukaan kumminkin nää chargerit. Noin. Joo, hei, jätetään tää tähän näin. Tässä tuli taas semmonen helvetin pitkä jakso. Jotta pitää varmaan tehdä toinen tommonen rodikin tonne. Pystykää näitä kierrättämään? En tiedä. Mut joo, hei. Tsekataan ensi kerran taas. En oo ihan varma, että ollaanko tää vielä täällä vai me lähdetäänkö me... Tai meinkö me tossa off-kameran takaisin sinne pinnalle. Se voi olla melkein fiksumpi silleen. Ja sit mennään etsii tota... tohon... suittiin. Tosiaan... se... joko se käsi tai jotain muut hullua. No siis se porakäsi ainakin ja sitten niinku se... mikä hito on... joku juttu. Semmonen händy, millä pystyy flengata. Niinku Tartsan metsässä. Mut joo, hei, jätetään tää tähän näin, jatketaan ensi kerran lisää, ihmetellä siellä lisää tolleen, hirveesti lisää, kaikkea moro. Moro vaan, moi moi.